No niin, tästä sinä kuuntelet Pioru FM. Parasta podcastia, mitä on. Vaan diipeimmät aiheet. Vain haisimmat pierut. Oletko älyllisesti liian vähän haastettu? Kuuntele Pioru FM. Jänniä tilanteita, räjähdyksiä ja filosofiaa. Milloin on kaasua liikaa ja milloin liian vähän? Näitä on vaan... Se vaan jatkuu! Okei. Okay. Stoppi, pistetään stoppi sille. No niin. Eli mä en tiedä, voisi olla aiheena just se, kun tulee julkis PP ja kaikkia kiinnostaa ihan kauheasti, eli Big Brother-ohjelma. Niin, silleen niin kuin nopea kierros, että ketä kiinnostaa, että julkis PP. Mä voin sanoa, siis. Niin. Sano sä vaan eka. No mä sanoin, että mua ei vaan kiinnosta, mutta kiinnostaako teitä? No mä voin aloittaa sillä, että mä myönnän, että mua kiinnosti ensimmäiset 5 minuuttia. Ja sit mua ei kiinnostanut enää. Kiinnostus päättyi. Se päättyi hyvin nopeasti. En voisi väittää, että olisin kauhean kiinnostunut, mutta aina sitä voi katsella, mitä paskaa siellä tapahtuu. Eli vähän semmoinen, kuitenkin semmoinen vähän fiilis, että ei kiinnosta. Siis tämä ei ole niin kuin hyvä sarja tai hyvä ohjelma, niin voisiko sitä jotenkin parantaa sitä ohjelmaa? Ovat semmoisia ihmisiä, jotka eläkseen eivät yritä näytellä mitään, kuten semmoinen Pekka jostain tuolta Kuusankoskelta vaikka, joka käy korjaamassa autoja työkseen, semmoinen jätkä voisi olla ihan jees. Eli siis aitoja ihmisiä, tavallisia aitoja ihmisiä. Mä luulen, että sitten aito on aina hienoa, esimerkiksi se, kun sä vessapaperi loppuu ja sitten kävelet ulosteisen perseen kanssa ympärille, etit sitä vessapaperia. Se on aitoa. Se on aitoa. Ja se voi olla ihan hyvä. Mun mielestä siinä tarvittaisi niinku ongelma-ihmisiä enemmän. Siis sellaisia niinku ihmisiä, joilla on jäätäviä, siis ihan kauhean niinku syviä ongelmia. Kyllä. Ja niinhän siinä on ollutkin aika sellainen tarkoitus, että ne asukkaat siellä pidetään niinku semmoisessa alkoholijutussa, että tekee kaikkensa sitä viinaa. Mm-hmm. Mä mietin vaan, että jos on semmoisia, otettaisiin sinne semmoisia niinku ihmisiä, joilla niinku, sanotaan vaikka huumeongelma tai jotain tämmöisiä niinku addiktioita, ja sitten pistetään ne ihmiset sitten heilumaan ja liikkumaan ja nolamaan itsensä, just sen, että ne sais sitä suputeksiä tai mitä sitten ikinä onkaan. Se olisi paljon hauskempaa. Kyllä. Mä oon täysin samaa mieltä. Ja tehdä näistä ongelmista semmoinen positiivinen ilmiö. Siis tämä on kauheata, että ihmisillä on tämmöisiä isoja riippuvuuksia ja tällaisena. Tehdään siitä mukava, kiva viihdearvo sille ihmisen ongelmalle. Pistetään se 24/7 kameran eteen ja katsotaan, kun se ihminen kärsii ja nolaa itsensä. Sehän on se, mitä me tässä niinku haetaan sinne Big Brotherissa. Nimenomaan just toinen, että ei lähdetä niinku positiiviseen kautta, että sen sijaan, että me niinku hyljeksittäisiin jotain niinku ongelmaa, että me voidaan nauraa sille. Me voidaan, kyllä, otetaan vaikka joku pyörätuolipotilas sinne, otetaan se pyörätuoli pois siltä, katsotaan, kun se siellä raahautuu ja on muiden niinku avun armoilla. Se on äärimmäisen kyllä. Se olisi niinku jännittävää nähdä, miten se niinku ryhmädynamiikka muodostuu, että se yksi kaveri vaan ryömi ja se on täysin riippuvainen muista, että kuinka voi ne jaksaa auttaa sitä. Tai löytääkö niinku semmoisen niinku roolin itselleen, missä se on silti hyödyllinen? Kyllä. Hänhän pystyy paljon paremmin vaikka pesemään lattioita siellä samalla ja pyyhkimään pölyjä. Se on, kuule, se on valmiiksi siellä lattialla. Miksei vaikka pistä siihen kiinni semmoisia rättejä ja sitten se vaan siellä niinku yrittää elää ja pesee lattiat samalla. Tehtävä onnistunut. Soitti pestyä lattian. Voitte hakea huumeet nyt täältä kaapista. Siinä voisi olla itua.
Positiivisen kautta. Tarvitaan positiivisen. Ja kun miettii nyt, he menet YouTubeen, mitkä on ne klikatuimmat PP-klipit? No niitä, missä ne mokaa. Missä tekee kaikkea, typerää, oksentaa ja hässii siellä kamera edessä. Se on se, mitä ne haluaa. Kyllä. Sitten, niin. Onko teillä jotain ideoita? No mun mielestä yksi ihan mielenkiintoinen idea voisi olla se, että mitä jos se PP-talo olisi sellainen niin kuin kunnon death campi? Eli se niin kuin lähtisi niin kuin sillä, niin kuin, että se on niin kuin, että haetaan ihan normaalisti niin kuin porukkaa siihen PP-hän. Niin kuin, että joo, että tulkaa tänne talo hengaan, onko se nyt 3 kuukautta, mitä se on. Sitten niin. Tulee sinne, niillä on vain yksi ainut viikko tehtävä koko sen kilpailun ajan, joka perjantai, niillä on sellainen kunnon death battle jollain niin kuin, tämmöisellä niin kuin nuntsukeilla ja tällaisella, niin kuin, mitä nämä on nämä pehmustetut nuijat. Niin. Ja sitten niin kuin ne ryhmänä taistelee, ja se ryhmä, joka häviää, ne joutuu sitten aina niin kuin tavallaan, no telottaa, eli toisin sanoen häätää talosta yhden niiden jäsenen sitten aina. Ja se olisi niinku semmoista ihan niinku totaalista niinku täydellistä mäiskettä, että ne niinku sit se niinku sitä just niinku se, että miten ne pystyy niinku henkisesti valmentautumaan siihen, että okei, me tultiin tänne hengaa, mutta me joudutaan koko ajan valmistautumaan johonkin kunnon tappelu aina joka perjantai, missä niinku oikeasti veri lentää. Niin, totta, joo. Ja siinä voisi vähän niinku kaveritten kanssa pistää vähän panosta, että mä luulen, että Jari ja hänen joukkueensa voittaa tai... Sitten voidaan sitten, että ketä telotetaan, sekin on semmoinen vedonlyönti, että kyllä ne nyt telottaa ton. Kyllä. Joo. Tietty, kuolema niin kuin lisäisi ihan ehdottomasti niin kuin viihdearvoa, siis aito ihmisen, niin kuin ihmisen elämän päättyminen suoraan televisiolähetyksessä ilman minkään sortin kunnioitusta. Niin kyllä. Sehän, jos joku tuo silmäpareja, ne tulee silloin katsomaan. Ja kun tulee mainoskatko, ja sieltä tulee, että osta uusi kello, syö sipsejä, niin mainostajat, nehän saa ihan sikana katsojia. Se on vaan järkevää. Se on vaan talouden kannalta lähestulko ainoa keino, ehkä miten voidaan selviytyä nykytilanteesta. Kun Big Brotherin kuolleen muistoksi myymme tänään kelloja. Me muistamme Riitan hyvin... Hyvin mukavana ihmisenä, hän rakasti kelloja. Hän osti aina kalliin kellon tästä myymälästä. Muista, kun haluat kestävän kellon, niin älä ainakaan pyydä häntä, koska hän ei kauheasti sitä osaisi kuitenkaan tuhota. Hänellä oli hyvin paskanuijakäsi. Hän oli paskanuijakäsi. Totta kai. Ja siis voihan siinä, voisi olla myös taistelua. Sitten siellä voisi olla sellaisia ansoja. Että tota noin, niin tästä selviytyä. Tai vittu pitfalleja saa, eli suoraan pampuihin, vittu. Hyvät asukkaat, se olen minä, Big Brother. Tuolla kaapissa on ihan helvetisti viinaa, mutta päästäksenne kaapin luo, teidän on päästävä yli näistä vaarallisista esteistä. Jos mokaatte, niin siellä on joku pudotusluukku tai joku semmoinen granaatti tai joku semmoinen räjäyttää ne ihmiset paskaksi. Kyllä, toi on aivan loistavaa. Miinakenttä saa kyllä. Kyllä. Sitten mulle tuli muuten mieleen tämä juttu, kun viime kaudellahan ennen tätä julkis-PP, että ne oli jaettu hetken aikaa 2 ryhmään sen koronan takia. Aa. Niin olisi vähän niin kuin sama meininki, että se olisi niin kuin 2 periaatteessa taloa ihmisiä. Mutta sitten toisessa talossa sun on pakko pelata jollain ihme intersektionaalisen feminismin säännöllä. Tavallaan kukaan niin kuin ei saa loistaa kenenkään yli. Niin. Jos joku on poikkeuksellisen lahjakas jossain, se ei saa hyödyntää sitä lahjaa, jos se asettaa jonkun muun talolaisen niin kuin ikään kuin varjoonsa. Joo. Ja just se, että niiden pitäisi tavallaan sortua jostain tehtävistä esimerkiksi, että niillä ei vaan jääkaapissa sapuskaa joka päivä, vaan se pitää ansaita se ruoka tehtävillä. Ja sitten se toinen talo saa tehdä ihan mitä ne haluaa, että niillä ei ole mitään rajoituksia, eli kuka on paras, jos sen saa tehdä sitä tehtävää niin paljon kuin se haluaa. Niin. Sitten se olisi jännä seuraa, että miten se vaikuttaa siihen lopputulokseen, että pärjääkö ne talot yhtä hyvin? Ei varmaan se intersektionaalinen feministi
taloon, niin eihän ne saisi mitään aikaa, kun ne miettii, hetkonen, eikö sulla ollut isovanhemmat tai jotain, eikö niillä ollut joku tämmöinen palkkatulo tai jotain tällaista, hetkonen, sulla on vähän vaalea tuo iho, että mä en oikein tiedä, että tiesikö white privilegeista, että voisiko siirtyä. Jasmin on niin kuin yksi kahdeksasosa jotain inuittia, että hei, sen pitäisi mennä sinne. Mutta sitten sit Jasminilla on kuitenkin, niin kuin, sanotaan, että hyvä päättötodistus. Sitten pitää alkaa miettiä. Ei siitä tulisi koskaan mitään. Niin. Ne varmaan lopulta, sit, se on 2 päivää mennyt, ne syö toisiin. Varmaan tulisi katsojia. Katsojia, veri. Sitä se, mitä... Mikä rommelk se oli? Ei katso ilman hikeä ja verta, vai miten se... No ei se ihan... Ei voittoa, niin. No, ei se mennyt niin. Kuin sen parempaa kuin pistää vaan tuota noin, niin se ottaa se penis siitä irti ja sitten pistää se siihen kivasti paistin pannulle paistumaan siinä ja sitten vähän pyöritellä sitä siinä niin, ja sitten vähän suolaa päälle ja vähän pikkuja ja tällä tavalla. Sitten vaan rupeaa syömään ja vähän mukavasti siitä ja ottaa paloja. Ei paha ollenkaan. Sulla jäi mikki päälle, hei. Teemu, sulla jäi mikki päälle. Niin, no vois, niin, siinä voisi olla semmoista niin kuin kikkelimakkara syömistä. Se pitää jotenkin selviytyä. Mm. En tiedä, kuinka niin kuin ravitsevaa loppupeleissä se kuulin syöminen voisi olla, mutta you know. Kai se jotain on. Sähän se medikki olet, sun pitäisi tietää, mistä se koostuu. Niin, kai siinä sitten niitä valkuaisaineita sit löytyy. Benislihasta. Niin, siinä on sitä benislihasta. Benislihasta. Peniksistä puheen ollen, mä miettisin, että semmoinenkin PP voisi olla hyvä, että siis on tämä No Nut November, eikö se nyt, se on marraskuu, ellei nyt väliin osannut kääntää. Joo. Niin voisi marraskuussa pitää semmoisen niin kuin runkku PP:n, eli otetaan nämä kaikki runkkuhimoisimmat tyypit, valitaan ne oikein sieltä kellareista haetaan ne semmoiset vähän, mikä tuo haju on tyypit, haetaan kaikki ne sinne. Ja sit ne on ihan helvetin ujoja, ja niillä on joka paikassa on kamerat, ei missään saa olla rauhassa. Ja sit ne vaan yrittää olla siellä, mä en pysty, mun on pakko vetää käteen. Kyllä. Ja sit siellä totta kai kaikki virikkeet siellä seinillä, tiedätkö, just kaikki kuvia ja videoita pyörissä, ja siinä jotain pornografisia juttuja, ja sitten vaan katsottaisiin, kun ne aurinkovaloa just nähneet semmoiset äijät. Sitten ei mistään muusta juttele kuin siitä, että ei vittu, pakko nutata. Siis niinku, tuossa yöllä, kun mä nukuin, mä, niinku, mä sain vaan semmoisen kohtauksen, kauhean relapsi. Ja sitten hei. Joka viikon lopussa, ja se, joka on nuttailu eniten, koska ne kamerathan kuvaa kaiken, niin se voidaan helposti laskea. Joo. Se kaveri joutuu pistämään viikoksi itselleen humplerin ja sitten venyttää kassa ja sitten siellä lattioilla. Ai. Tai sitten semmoinen, että lukitaan kädet ja joku sen muna ympärille semmoinen koppi, että sä et voi hinkata itseäsi mihinkään. Se vaan huutaa silleen. Sitten sä oot silleen, että hei, pst, jatket. Joo, mä tiedän, että täällä on kamerat kuvaa. Voit sä vähän auttaa? Ai vittu kyllä. Musta on vaan niin hauska. Sitten on semmoinen, että sieltä ei pääsisikään pois. Vaikka ne kuin haluaisi, ne ei pääsekään pois. Ja sitten ne vaan luovuttaa, ne vaan joka päivässä vaan nuttailee siellä. Siellä on joku semmoinen sohva, mikä on ihan, tiedätkö, vaihtanut väriä. Lattiolla on semmoisia epämääräisiä laharoja. Oh my. Noulut BB. Myyty sitten 5 vuoden päästä ne olisi niinku julkiksi, että hei, sä olit siinä Noulut BB. Hei. Niistä on jotain vitu somevaikuttajia. No.
kuinka selvisin No Nut Novemberista, niin oho, shit. Meillä on veteraanipäivä ja kaikkea jossain tulevaisuudessa. Niin muistellaan niitä PP-julkiksi. Yeah. Big Brother. Se voisi olla joo. Se olisi niin paljon kehittämisvaraa siinä konseptissa mun mielestä. Niin. Enemmän yllätyksiä. Mun mielestä voisi olla semmoinen, että sinne voitaisiin sillä niin kuin satunnaisesti vaan avata joku luukku ja sinne tulisi joku villieläin, joka olisi ihan sekaisin. Ihan hämmentynyt. Joku peura, mieti joku peura, kun se tulee sinne. Se on ihan hirvittävässä paniikissa. Tuhoa paikkoja siellä. Ne vaan, mitä vittu, mitä vittu? Kyllä. Et niinku just toi niinku yllätyksellisyys ja niinku se, että se, niinku se kontentti on siinä itse hetkessä, että nythän niinku esim. Viime julkis PP:ssä ennen tätä, niin ei sitä tarvinnut katsoa, koska se tietysti, että ne noloimmat jutut tuli tyyli jotkut ne Frederikin kirjajutut taas, niin ei sitä tarvitse katsoa, kun sä teet ne kaikki nolot jutut niinku sit sen jälkeen heti, kun se on tapahtunut. Ei siinä ole niinku mitään arvoa katsoa sitä sillä hetkellä. Mä en näe niinku ilman sitäkään, niin, tai siis myös siis ton kanssa, niin mä en näe siinä mitään arvoa itse. Siis mä en itse niin kuin, ihan sama. No se on tavallaan kyllä totta, että se on enemmän niin kuin ehkä se kringe-arvo siinä, että tota, kaveri vuhoaa siellä, että jo me vedettiin Andy McCoy kanssa PP-talossa kokaiin, niin se on vähän semmoinen niin kuin, aika kiva bräkki taas ihan turhaa. Voi joo, miti, tuli toiksi. Mä älittää kyllä se Andy McCoy, kun ne saatana huorat meni ja saakin tuhoa sen taulun, niin mä oon lautan, se on niin kuin oli niin vitun typerää, niin kuin toinen halusi oikeasti tehdä jotain, ja sitten vittu muijat menee vaan, vittu tehdä tämmöinen, vittu katkaarat oikeasti. Vittu, mä otin kyllä pannuun saatana silloin se, ei helvetti. Mutta eikö se lentänyt pois sieltä tällaista? Joo, totta kai, koska se sai kahden raivari siitä tietenkin, niin sitten se löysi sen takia pihalle sieltä. Siis mä en, siis tosiaan mä olen säästynyt kaikilta tältä. Voisitte selittää jopa niille, jotka eivät tiedä tästä, että mitä sinulla on tapahtunut? Siis oliko Andy maalasi siellä talossa jotain? Joo, se maalasi jotain taulua ja sitten sä ajattelin, että se myy sen sitten ja sitten se antaisi sen tuoto sitten hyvää tekeväisyyttä. Ja no niin. Niitä vittu muijia ja sitten menee vittu perseilemään siihen tauluun ja sitten tietenkin Andy näki sen, että se suuttuisi sitten ihan helvetisti. No varmaan. No tällaisia ihmisiä sitten meidän julkikset on. Sitten, joo, pistän hyvän tekeväisyyttä, no pistän paskaksi. Olisin varmaan kyllä ihan samalla tavalla lentänyt kyllä Andy kanssa, että kyllä pihalle perjällä olisi kasvittu ottanut kyllä muijia, saakeli ottanut tukasta kiinni ja heittänyt helvettiin sieltä. Se oli niin säälittävää touhu oikeasti. Niin kuin ihan vitun kakara touhu, niin kuin, että helvetti. Niin oli aika lähellä siis, että olisi ollut hyvä jakso. Big Brotherissa, että mietin, kun Andy McCoy siellä, mä tapaisin, saattaa noin. Siinä olisi ollut jotain. Ai, ai, ai. Siis se konsepti on vähän liian laimea, kyllä suoraan sanottuna tällä hetkellä. Niin. Lisää vastakkainasettelua. Pitäisi olla joku Bull Mentula. Ja sitten kaikki loput on sellaisia soijapoikia. Ne jotain vitu ituhippeä siellä. Niin. Niin, ja sitten kaikki ne, kaikki ne haasteet on jotain painonnostoon liittyviä. Ja mä haluan nähdä, kun se Bull Mentula on niin, se on niin turhautuneena. Katsotaan, kun se soijapoika yrittää nostaa. Saa yrittää 20 kiloa ylös sieltä. Niin... En pysty, ja eikä mun tarvii. Siis mulla on ihan järkittävä. Tää selkä on aina ollut niin kauhean. Nämä painottajat tehtiin vegaanisesti, mä en voi tehdä, mä en voi nostaa niitä. Miksi mä vaan nostettaisiin parsaa, eikö se olisi parempi? Niin, nostetaan parsaa. Me ollaan täällä nostamassa parsaa. Se typerä, että kun miettii, että nostelee parsaa. Molemmissa käsissä jotain parsaa, mitä nostelee sitä, siellä on jotain vitu tankoa, niin kuin, come on. Joo. Se on niinku nykyisellä lähinnä semmoinen aika degeneroitunut semmoinen niinku tirkestelyhän, missä niinku ei ole mitään sillä niinku oikeasti niinku raffi actioni loppujen lopuksi yhtään. Niin, no siis se raffi oli se, että sinne valitaan tämmöisiä, valittiin ainakin silloin kauan aikaa sitten, valittiin just semmoisia tyyppejä, jotka niinku
tykkää juoda ihan vitusti. Mm. Ja, tota noin, niin, se oli periaatteessa se, että annetaan paljon viinaa, niin saadaan kontenttia. Vähän niin kuin tämä Upi ja nämä muut Suomen nämä tubettajat, tai siis nämä striimaajat, jotka striimaa, kun ne on jotain just. Niin, just tämmöisiä ongelmakäyttäjiä, nehän striimaa itseänsä, kun ne ryyppää kaljaa ja tällaista. Niin vähän sama asia kyllä tapahtuu jo periaatteessa. Kato, kuin julkiksia ne on. Ne on. Joku Tampereen mä en nyt halua name droppailla näitä. Striimaa niin kuin omaa ongelmaa elämäänsä, joka ei nyt tällä hetkellä niin kauhean hyvin mene, niin periaatteessa sama sitten Big Brotheria. se on ollut sitä mun mielestä vähän osittainkin. Mä muistan, joku Big Brotherin tämmöinen tyyppi oli, tämmöinen nainen selitti sitä, että hän joka viikonloppuna ryyppäsi. Siis joka viikonloppu joi. Ja hän ei muista yhdestäkään viikonlopusta yhtään mitään. Hän kertoi tämän saman asian samalla, kun hän joi lisää viinaa. Sillä niin, et siis muista sun viikonloppuja. Aina menee muistiin. Se on niinku semmoinen niinku oletus. Niin. Se on aika... No, mikä no, siinä sitten, jos kerran pari päivää unohtuu ihan täysin aina elämästä. Niin mä mietin, kuinka se menee niinku prosentuaalisesti, että 2/7 osaa, jos on niinku häviksissä, tai ainakin 1/7 osaa häviksistä elämästä, ainakin nuoruudesta. No niin. On se. Se on aika kova. Tai siitä asti, kun on juonut itse asiassa. Kolmasosa elämästä menee nukkuessa ja sitten niin. Toinen 1/7 osa vielä lähtee vittu vielä, kun ei muista mitään. Niin. Vittu kyllä. Ja sitten ihminen elää vaan puolet elämästä. Niin, mä muistan vaan puolet. Niin, mietin 40-vuotiaana sitten silleen, että sä oot, jaas! Ai. On se hienoa olla 20-vuotiaana vielä. Mikä vuosi nyt toi? Ai jaa, voi kortilla nyt olleen maksaa ja tarvii laittaa sitten pinkoa. Jaa. Oh yeah. Paljon aikaa niin kuin ollut siellä jossain pimennossa. Niin. Ei tarvitse kantaa rahaa enää mukana. Ajatellaan, ei tarvitse kantaa rahaa enää mukana. Aina vaan kortti, vaan ui, ja se on siinä. Niin. Kyllä. Mä oon tullut kyllä niin käytännölliseksi. Ai että. Miettisin, että mitä jos olisi Big Brotheri, joka olisi täynnä tämmöisiä niin sanottuja filosofeja. Se on kauhean. Se on hirveä. Ei ne voisi tehdä mitään siellä, kun joka ikinen asia, kun tulee eteen, niin kaikki rupeaa miettimään kaikkea ihan täysin olematonta asiaa niin kuin siitä asiasta. Niin kuin, että, mutta jos me teemme sen näin, niin sitten taas toisaalta tällainen asia saattaisi olla hyvin mielenkiintoisesti verrattavaa tehty tässä asiassa, koska sitten tämä vaikuttaisi tähän, ja sitten elämän kaiken näköinen muu valtavirtaminen sitten taas ajattelee, että me tekisimme sen näin, mutta sitten me teemme sitä näin, turpa kiinni ja tee se. Sille, ottaako joku aamupalaa? No, määritin, mikä on aamupala. Niin, me olemme tällaisessa aamupalatyhjiössä, jossa tällainen yhteiskunnalliset yhteissopimukset pakottavat meidät syömään aamulla. Onhan siinä myös terveydellinen konsepti, mutta mikä on terveys? Onhan nämäkin terveysihanteet muuttuneet vuosikin. Se on ihan hirvittävää, se on ihan kauheaa. Mieti, kun ne kaikki alkaisi. Ei vittu, mieti. Prime-aikaan alkaisi väittelemään ateismista. No siellä niin kuin sohva äärellä syö sipsejä, sinne juttelee ateismista. Mitä on oikeasti ateismi? Hui saatana. Siinä voisi olla semmoinen, että... Hetken kenties paperihommiin. Siinä voisi olla semmoinen, että aina vähän väliä, kun alkaa filosofisesti keskustelemaan jostain, niin sieltä lattiasta nousee semmoinen pylväs, vähän niin kuin teletapeissa semmoinen kuulut, semmoinen vähän niin kuin semmoinen, no mikä, en mä saa selittää, semmoinen pssst, ja sitten sieltä tulee semmoista, alkaa ruiskuttaa semmoista hirvittävän pahaa hajua, semmoista piarukaasua tai jotain pssst, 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 pssst. No, aina kun alkaa keskustelemaan jostain, niin se on aika tyydyttävän näköistä, kun ne joutuu lopettaa silleen, mä voitin argumentin, kun mä sanoin, ei, itse asiassa Dawkins on hyvä ajatteli, mutta se olisi vaan niinku semmoista, mitään ei koskaan tapahdu, kunnes on niin nälkäisiä, että on pakko jonkun tehdä ruokaa. Niinpä.
Mutta aina kun ne alkaa keskustelemaan, sieltä tulisi niitä pierukaasuja. Semmoista ihan semmoista, niin kuin, mikä pistää silmät vesille, semmoista hirvittävää paskaa tulisi. Se olisi niin ihana, tyydyttävän näköistä. Ne yrittäneet tietää, että ne on kamerat kuvaa ja ne juttelee. Olemme hyvin intellektuaaleja. Minusta Platolla oli hyvin heikko ajatus maailma. Minusta, mä olen enemmän itse olen tämmöinen Nietzschean Ubermensch, mutta siinä olisi paljon paranneltavaa. Onhan nykymodernismissa. Sitten sieltä tulee se. Sitten mä oksentelin siellä, että se olisi niin ihanaa. Mä nauttisin siitä. Oh. Olisi se aika mielenkiintoisen näköistä. Niin. Tässä on sähköpannat, tiedätkö? Se. Sä voit lähettää jonkun tekstiviestin, niin sä voit antaa sähköiskuin niille. Joo, olisi kyllä. Big Brother. Iso veli. Oni-chan. Tai iso veli oletettu. Oletettu iso veli. Pitäis sitäkin muuttaa. Kyllä. Onko teillä jotain muita ideoita Big Brotheriin? No ei ainakaan nyt tällä haavaa. Mun mielestä me ollaan aika kattavasti nyt käyty läpi sitä konseptia, miten sitä voisi parantaa ja sillä lailla. Olen aika pitkälti samaa mieltä. Kyllä tämä konsepti on aika pitkälti pistetty pakettiin, sipattu yleisradiolle ja sanottu, että lähettäkää tätä paskaa. Please, laittakaa veronmaksajat tekemään tämä meille. Kyllä. Niin, no sitten olisi varmaan sekin. No jaa, ei kai tässä nyt muuta tule mieleen. Sitten mennään viimeisiin kysymyksiin. Milloin on Big Brotheria liikaa? Ja milloin liikaa? No, mun mielestä on liikaa silloin, kun sitä ei voi paeta. Jos sitä tulee niin kuin joka paikassa vastaan BB-jukka sitä ja tätä, niin sitten se alkaa olla liikaa. Niin. Mä luulen, että BB:tä on liikaa silloin, kun en mä tiedä, kun siskon kateeksi. En mä jaksa tämmöisen vastaan. Teemu, mitäs mieltä sä oot? Milloin Big Brotheria on liikaa? Minun mielestäni Big Brotheria on tosiaan silloin liikaa, kun sitä tosiaan tupataan jokaisesta perseestä, mitä sattuu olemaan tässä maapallolla. Ja sitten toisekseen on melkein aina, että ruvetaan sitä saakelin merchia myymään siitä, niin se on mun mielestä aika liikaa siinä kohtaa. Pistetään se yhden asukkaan. No ne. Toi on muuten ihan totta. Toi oli hyvä. Mieti, kun sulla on vaan jonkun erkin naama siinä T-paidassa. Kyllä. Ihan iso vaan joku erkki. Sitten mikä toi on? Eikö se tunnista BB-erkki? Jaa, no. Come on, se on se BB-erkki. Come on, sehän kusi siihen lavuaariinkin. Niin! Erkki, miksi sä kutsut lavuaariin? Vittu, mä olen lavuaarien kuningas! Se oli niin hyvä! Se oli niin hyvä! Niin hyvä, mitä olen läpi! Aina kun se heräsi, sanoi aina, good morning Vietnam! Oh, vittu, se oli hyvä! Oh yeah! Se oli kyllä, se oli niinku bileinen se henki. Se oli bileinen henki. Mitä sä selität jossain töissä tai ihan missä ikinä ootkaan instituutiossa, näytät sitä paitaa. Ja sä selität, että tämä on BP-erkki, että tämä on mun lempparihahmo, eikö sä Big Brotheria kattonut? Se oli niin hauska. Vittu. Ei saatana. Oh. Ai saatana. Huhhuh. Mulla on niinku ällöttää. Mulla onkin niinku yrjöt tulla. No milloin, no joo, ihan hyvä pointti. Milloin Big Brotheria on sitten liian vähän? Ei koskaan.
Ei koskaan liian vähän. Big Brother on liian vähän. Ei sitä tarvi olla edes. Kai sitten jonkinlaisen standardin luo. En tiedä. Näin. Ja vähän semmoista, että kai se sitten on olemassa. Joku sen keksi jossain kohtaa. Ja kun se on vaan se, että kun se on, vaan, se on niin semmoista niin turhaa vitun huttua, kun se voisi olla niin paljon mielenkiintoisempaa, mutta kun ei niin tee sellaista, koska no, se ei ole taas semmoinen, mitä taas niin kuin se tavallinen Erkki sieltä Kuusankoskelta niin kuin haluaisi katsella niin kuin iltapäivällä, kun tulee duunista. Tuliko, että tämmöisiä ihmiseksperimenttejä, miksi pitäisi tämmöistä haluan katsoa? Mä katson mieluummin tätä hiihtoa tästä näin. No niin, menkää hiihtäkää nyt perkille siellä. Mä jotenkin voin kuvitella tämän kaverin silleen, avaa sen telkkari ja no, hiihtäkää nyt. No niin, menkää nyt, minä hiihtää. Latua, saatana. Tässä kyllä niin vitu tylsää katsottavaa vittu oikeesti. En mä. No jotkut kun hiihtää, niin ne hiihtää. En mä voi, se Big Brother varmaan olla parempi, jos ne hiihtäisi siinä. Se olisi hiihtämiseen liittyvää. Kyllähän niillä yhdessä kohtaa oli se, missä nyt piti hiihtää siellä. Niin, mutta tuosta ideasta, että voisiko se Big Brother olla parempi. Siis niin kuin ihan tosissaan puhutaan, ei nyt tarvitse mitään vittua, että siellä on jotain ripuliventtiilejä ja se tulisi paskaa päälle. Ei nyt. Voisi se olla vähän jännempi ohjelma ehkä, mutta en mä sit tiedä, jokainen tappaa sen oman aikansa omalla tavallaan. Tehtäisiin sitä ihan oikeita social eksperimenttejä siellä, niin eikä vaan semmoisia niin vähän sinne päin. Niin, se, joo. Se on just se, mitä ne yrittää välillä tehdä, niin just semmoisia, että on köyhä puoli ja sitten on rikas puoli ja sitten on vaan niin semmoinen, niin että ei ole oikeasti mitään köyhiä, koska niillä on niin kuin noita asioita, siellä on tupakkaa, tulee viinaa silloin tällä, ne on mitään vitu oikeasti köyhiä, koska niillä on kuitenkin tavaroita siellä. Ai saada, niin. Mitäs se niinku oikeasti, sun niinku haetaan jotain köyhiä lapsia jostain Lähi-idästä tai en mä tiedä mistä. Se on niinku oikeasti kodittomia, asunut jossain muiden nurkissa. Ja pistetään esiin. No niin, te olette nyt tässä sitten meidän köyhällä puolella. Sitten on niinku, että tämä on niin ihanaa, meillä on katto pää päällä. Niin, kato, onks toi köyhä? Ei oo. Niin voitaisiin katsoa, miten iloinen se olisi sillä, että minun ei ole koskaan ollut näin monta päivää, että voin nukkua lämpimässä sängyssä. Ja niin ja joka niin päivä paljon, niin paljon lihaa. Niin ja saa lihaa ja tuoreita vihanneksia. Ja jep. Eli oikeasti tämä pitu köyhiä. Te et ole näy köyhyyttä, saatana. Jep. Mikä Afrikassa saatana. Niin, no on Suomessakin sitten Suomenna kaikista köyhimmät, joku sun eläkeläinen, joka saa ihan tosi pientä eläkettä, ei ketään mene kuvaamaan semmoista, joka on jossain ruokajonossa hakee safkaa, semmoinen. Niilläkin sentään saattaa olla kuitenkin ne, että ne just ehkä saa niin pidetty se joku pieni huoneisto itsellä, että edes on joku lämmin paikka, missä niin, on. Niin, ne on ne Suomen niitä köyhä ihmisiä, jotka on niin kuin tuolla niin kuin oikeasti ulkona, asuu jossain lehtiroskiksissa ja vaeltelee siellä sun täällä. Niin kuin you know. Aika dystopista olisi se, että sosiaalihuolto olisi semmoinen, että saadaan ne rahat sinne mainostuloilla, että pistetään ne sinne kamera eteen. Niin. Kyllä. Kyllä. Mutta miten sitten voisi oikeasti saada mielenkiintoiset just semmoisia, että sanotaan, että se, miten nyt se selittäisi, on semmoinen kokonaisvaltainen tehtävä, toinen on riippuvainen toisesta, ja sitten se luo semmoisen jonkinlaisen systeemin, tai niiden pitäisi ehkä oppia joku taito, ja sitten voittaa kilpailussa, tai en tiedä. Mm. Mut se on sitä. Se on sitä. Mut haluatko Juha sanoa, milloin PP on liian vähän? Ei koskaan. Ei näin koskaan. On hyvä mielipide. Se on jo ihan turha. Turha ohjelma. Ihan turha, ihan paskaa. Nyt vituttaa, nyt harmittaa. Oi vittu, nyt harmittaa.
Big Brother Erkki ja samaistu, sillä on paras asenne. Kivet kivine. Kivet kivine. Juurikin näin. Kun juodaan, niin silloin niellään. Pistä se teepaitaa. Pitu. Mä en juo, kun mä haluun. Turpa kiinni. Se on se catchphrase. Mä juo, kun mä haluun. Turpa kiinni. Kyllä. Kyllä näin on. Kyllä näin juuri on. Mites tää jatketaan tätä. Se on niinku pause, niin onko se unpause vai unpause? Ei. Mä haluun tähän loppuun joku musiikkijutun. Tää on sama. Oi vittu. Eiköhän me vaan olla sitä mieltä kaikki, että se oli siinä. Joo. Se on ollut tässä. Voidaan lopettaa näihin musiikkitunnelmiin. Sinä juuri kuuntelit Vieru FM:ää. Paljon paskaa sulta tulee perseestä. Kerro kommenteissa. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Missä me mietitään elämän tarkoitusta. Kannattaako jatkaa elämistä? No ei, ei ollut aihe. Muista subaa, followa, kommentoida, tykkää tästä videosta ja ehkä saat jotain. Todennäköisesti ei yhtään. Ei mitään, ei kannata. Ei kannata. Ei kannata. Mä painan sitä tykkäysnappulaa. Ei kannata. Mikä tässä toppi kommentoi, mä en muista.